Skypen keskustelukuva. Vaihdetaanpa se. Hänellä on vanha Skype! Ai! Fiffe! Sattuu! Vitun idiootti! Fiffe! Ketä sä luulet ampumas? Älä vittuile mulle! Minkä varten? Minkä takia käyttäisit yhden vanhan Skypeä? Skypeä? Uutta Skypeä vai? Niin juuri Fiffe. Uudessa Skypeessä ei toimi vanhojen ryhmien kuvat. Voitko elää mukaan sellaisen kanssa? Ymmärrät kyllä kuinka paskaa päivitykset ovat. Nyt syliin! En voi tulla syliin sellaisen kanssa, joka käyttää vanhan Skypeä. XP! Ai! Sattuu! Ai! Ai! Sattuu! Ai! Päivitä jo sun Skype! Fiffe! Vittu! Mitä tää on? Levina! Kauranen, mitä sä teet siellä? Auta! Eikö sun pitänyt ollenkaan? Puppis. Sonoi. Ilmeeni kun ei GF.